Sulla tulee verisuusta. Ota ite traktori sylliin, niin katsotaan tuleeko sinulta. Mä soitan sen ambulanssin. No millä se nyt ambulanssi tänne mehtän keskelle pääsee? Lähden nyt vihti esittää itteeskin tyhmempää. Moi helvetin 16. Muut ei saa kyllä traktoria nurin vaikka yrittäis, mutta meidän reima kyllä saa. Ja isänsä päälle vielä kahto. Siinä oli tuo kivi. Siitä keikkas. Saatana, kun taas saa hävetä silmät päästä. Siinä vähän häpiät sitten. Mitä sanot? Että siinäpä häpiät sitten. Annapa tupakki. Veikko tulla. No mentooli tupakkia vielä. Polttasit ees norttia niinku muukki miehet.